Ja tässä on tietynlaisena lähtölaukauksena tälle keskustelulle nyt viime perjantaina nähty Sannikan TV-ohjelma, Marja Sannikan TV-ohjelma. Tämä näytetään katsojille tähän pieni pätkä, eli Esko Valtaoja käytti tässä lähetyksessä 2 kertaa N-sanaa tietyssä yhteydessä, ja tämä sitten sai aikaan tunnereaktion toisessa keskustelussa. Näytetään pikku pätkä tuosta lähetyksestä. Ensinnäkin ihan super järkyttävää, että mä oon tällaisessa tilassa, missä valkoinen ihminen niin kuin ruskean ihmisen vieressä 2 kertaa käyttää tota N-sanaa niin kuin ihan tahalleen. Niin tämä on musta ensinnäkin todella epämukava, todella epäsensitiivinen, turvaton tila tällä hetkellä. Ja sen takia me ei päästä näissä keskusteluissa koskaan eteenpäin, koska sulla on epämukava olla, koska sä et halua ottaa vastuuta ja sä et halua muokata sun tapoja tehdä asioita, koska etuoikeutettuna ihmisenä sä oot saanut todennäköisesti koko elämässä vaan tehdä asioita ilman, että sä joudut vastuuseen niistä. Miten kommentoitte tuota? Mitä havaintoja teette? Tätä nimenomaan sitä pätkää tai sitä koko ohjelmaa. Mä ajattelen, että polarisaatiossa on tyypillisesti kyse siitä, että se herättää tunteita. Tää varsinkin affektiivinen polarisaatio on sitä, että sit se, niinku, sitä jotenkin helposti ottaa tai asemoituu siinä keskustelussa tai ottaa kantaa puolesta vastaan, koska se jollain tavalla koskettaa itseä. Siksi mä ajattelen, että tuossa olisi esimerkiksi ollut hyvä pysähtyä vähän sen tunteen äärelle, jos olisi halunnut sit käydä semmoista vastakkainasettelua purkavaa keskustelua. Miten pysähtyä? Tarkoitatko tässä tätä ihmistä, joka puhui, vai siis jotenkin muita keskeyttä häntä, vai mitä siinä on? Molempia. Niin kuin, mitä tässä nyt tapahtui ja mikä tunne tässä on läsnä? Mä ajattelen nyt tämän vastakkainasettelun purkamisen näkökulmasta, niin, koska tunteethan kuitenkin vaikuttaa siellä taustalla. Ja sitten jotenkin, mitä tapahtui sit seuraavaksi, oli, että mun mielestä se niinku uteliaisuus loppui, että sitten oltiin niissä asemissa. Joo. Tuomas, mitä sanot tähän, oliko tämä esimerkki polarisaatiosta? Ehkä se voi olla jonkunlainen tämmöinen keskustelu, kulttuuripolarisaatio tai jotain tämmöistä, mutta en mä tästä lähtisi päättelemään, että Suomessa on nyt erittäin laajaa ja pahenevaa polarisaatiota välttämättä pelkästään tämän perusteella. Itse asiassa, kun katsotaan tutkimuksia, niin Suomihan on niin kuin poliittisen polarisaation kannalta tai hyvin matalan poliittisen polarisaation maa, ja kun katsotaan, onko se lisääntynyt viimeisen vaikka 10 vuoden aikana, eipä ole juurikaan. En rupea niin kuin nostamaan hätälippuja tämän keskustelun perusteella, vaikka niin kuin tämä analyysi siitä varmasti oli ihan oikea. Ja varmaan tämmöinen ehkä tunteikas poliittinen keskustelu on silloin tällöin nykyään aina pinnassa. Mistä tämä sitten käsitys syntyy tästä Suomen polarisaatiosta tutkimus, jos osoittaa, että semmoista ei ole? Mä ajattelen, että ollaanko me vähän konsensushaluisia, että semmoinen erimielisyys ylipäätään on vähän hankalaa. Jotenkin mä ajattelen, että polarisaatio on normaali osa yhteiskunnallista elämää. Että kaikki vapaat yhteiskunnat on aina jonkun verran polarisoituneita, koska ihmiset ajattelee ja saa puhua. Itse asiassa ei pelkästään yhteiskunnat, vaan myös kaikki isot ryhmät polarisoituu. Ja silläkin on tietty tarkoitus, että on sitä kriittistä ajattelua, on voimaa ja vastavoimaa, ja sitä haetaan tasapaino. Sehän on yhteiskunnallisen kehityksen elinehto. Mm. Niin voiko ajatella näin, että polarisaatio, tämmöinen riitely televisiossa, on itse asiassa merkki vapaan puheen ja vapaasta ilmaisusta ja vapaasta yhteiskunnasta siinä mielessä, että hyvä, että niin on. No hyvä, että on erilaisia mielipiteitä, se on niin kuin selvä, että elämme demokratiassa. Demokratia on sitä, että me ollaan asioista eri mieltä, me puhutaan siitä, miten me ollaan eri mieltä, ja sitten koetetaan selvittää asiat ja mennä yhdessä eteenpäin. Erimielisyyttä kyllä saa olla, sitten jos on polarisaatio, joka tarkoittaa niin kuin sitä, että polarisoituu, menee kauemmas toisistaan, mielipiteet etääntyy, jossain tulee varmaan raja, kun se alkaa olla huono juttu. Hmm. Mutta tietty määrä sitä on varmasti ihan hyvä ja normaali. Mirjam sanoi tuossa äsken, että Suomessa ollaan ehkä konsensushakuisia, niin mitä ajattelet siitä, että pitäisikö olla enemmän tällaista tässä äsken nähdyn Sannikan ohjelman kaltaista riitelyä, että antaa tulla vaan, ei siinä sen kummempaa. Niin, sitten mun mielestä se on jonkun verran surullista katsoa, että mitä siitä seuraa. Että sitten niin kuin se vihapuheen määrä ja uhkailujen määrä ja sellainen, joku ihminen laittaa itsensä alttiiksi ja tulee puhumaan tai näyttää tunteita telkkarissa tai jotain, niin se on mun mielestä se niin kuin vaarallinen tie, koska siinä lietsotaan sellaista viholliskuvaa nyt tuosta toisella tavalla ajattelijasta. Ja mä ajattelen, että aina sitä polarisaatiota on, joskus se on enemmän pinnan alla. Ja sitten kun tulee joku aihe, johon ihmiset ottaa kantaa, niin se tulee näkyväksi enemmän. Ja jotenkin ajattelen, että
sehän on jotenkin itsestään selvää, että ihmiset elää erilaisissa todellisuuksissa. Että ei kaikki koe näitä asioita samalla tavalla, eikä yhteiskunta kohtele kaikkia ihmisiä samalla tavalla. Ja jotenkin sen tekeminen näkyväksi on mun mielestä aika tervettä. Mm. Mutta sitten, miten päästään siitä eteenpäin, että se ei niinku vahvistuisi se jako, niin kuin sä puhuit. Tuomas, teillä on polarisaation tutkimuksessa tämmöinen ikään kuin mittari, mistä katsotaan, milloin polarisaatio on huono. Eli on olemassa eri mielipiteitä, se on yksi asia, mutta sitten se saavuttaa tämmöisiä ryhmiä. Selitä, miten se menee, tämä niin sanottu huono polarisaatio. Niin, meillä on tämmöinen käsite kuin issue alignment, eli asiat menee ikään kuin samalle janalle, mielipiteet menee. Eli jos me ollaan niin kuin eri mieltä näin, okei, polarisoituu lisää, ollaan näin, mutta meidän mielipiteet eri asioista menee ikään kuin ristiin, niin se ei ole hirveän, se on vähemmän haitallinen erimielisyyden muoto. Mutta sitten jos mä pystyn siitä, mitä sä ajattelet yhdestä asiasta, heti päättelemään, että sä ajattelet tästä toisesta asiasta näin, ahaa, tuon maahanmuuttopoliittinen kanta on tämä, se varmasti ajattelee ilmastopolitiikasta näin ja tästä kolmannesta asiasta näin. Sitten mä pystyn, niin kun sit se menee siihen, että heti kun mä näen jonkun naaman tai kuulen sen, mistä se tulee tai muuta, mä sanon, että sä ajattelet tästä asiasta näin ihan varmaan ja sä oot ihan takuun varmasti väärässä. Ja sitten aletaan olemaan niin kun vaarallisella vesillä. Mm. Ja silloin muodostuu tämä, jos Yhdysvalloista nyt otetaan esimerkkiä, niin kaksi selvää ryhmää. Yksi, joka ajattelee kaikista tolla tavalla ja toinen, joka ajattelee kaikista jotenkin muuten. Niin, nimenomaan. Ja sitten se liittyy tietysti myös siihen kaksipuoluejärjestelmään kyllä, että sitten sun puolueet aktiivisesti kuitenkin pyrkii siihen. Se on niiden edun mukaista usein sitten niin kuin tavallaan sanoo, että oo meidän joukossa, ajattelen näin, älä on noiden joukossa. Ja toki sitä tapahtuu Suomessakin, eri puolueet tekee sitä, kaikki puolueet tekee sitä jonkun verran, toiset enemmän kuin toiset. Mutta monipuoluejärjestelmä jonkun verran kuitenkin suojelee ja sieltä se tekee enemmän just sitä niin kuin sekoittumista tavallaan, että se tulee enemmän erilaisia poliittisia jakolinjoja, kun taas sitten kaksipuoluesysteemissä, että oikeisto, vasemmisto, liberaali, konservatiivinen menee niin kuin päällekkäin helposti ja ne puolueet nimenomaan aktiivisesti ruokkii sitä. Ja tämä on mun mielestä myös tärkeä asia huomata, että ei ole vaan niin, että se on joku satunnainen tunneryöpsähdys, kun joku hermostuu tai jotain, vaan on toimijoita, joiden edun mukaista polarisaatio on ja ne tuottaa sitä tarkoituksella. Kiitoksia teille, Tuomas Ylä-Anttila.